pikku nousee ja sitten ollaan matkalla ja hei tullaan tuolla. Kumpula ottaa kulmatella tuonne ykköspaikan tässä vaiheessa. Kakkos paikalla on Piilojamäki, missä on Salokas on siinä kolmas paikalla. Nelospaikkaa pitää Rantanen ja Salo. Ja viitosena tai kutosena tässä voi hyvää ja Rantanen sitten nousemaan. Ei onnistu kuittamaan, että Salokas kiitos menee Salokas leveänkin. Rantanen kuittaa, Salo kuittaa. Ja ykköspaikalla vastustavasti. Nyt menee Salo, menee aivan ylikovaa. Ja Salon kaski pyörähtää. Ja se tietää sitä, että Viljanen nousi nelospaikalle. Kaksi autoa jää päätykarteeseen. Ja sitten kumattelemaan, mutta ykköspaikalla. Se on kyllä vakuuttava.